keikalle menossa. Vitu helmeen. Jumalauta. Miten tää keikka edes niinku... Vähän jännittää. Nää aina keikat jännittää. On sitä kuitenkin aikaa kun viimeisen käyty. Todellakin. Mikä fiilis keikasta? Loistava. Tässä vaiheessa ainakin. Mut mihin me ollaan edes loppupeleissä menossa? Eikö tää on ihan vitu epämääräistä, kun miettii sillä että äijä lähettää meille, että tulkaa keikalle, kasinolle. No että mikä vittu kasino? Netistä ei löytynyt mitään tietoa. Se voi olla, että se yleisökin on. Ja yleisö, niin. No, toivottavasti sinne tulee. No jos ne on tommosia kutsuvieras tyyppinen tapahtuma, niin Kyllä se ainakin sanoo, että sen vitun mestat on aina ihan täynnä. Ja vitun leijä keikkajärjestäjä. Äijä ajaa. On tässä aika... Meikä kuvaa. Ollaan menossa keikalle, vittu. 7 tuntia ajettu, niin alkaa persätä. Joo. Toivottavasti saadaan edes 2 fania. Tai 1. Niin. 2 mieluummin, mutta 1kin on hyvä. Kelpaisi. Me ollaan menossa keikalle, Hanu, tanssiorkesteri. Ja sit vielä tää, että luuleeko se vittu äijä, että sinne on tulossa oikeesti jotain porukkaa, tiedätkö, sillä niin kuin, että meillä on vittu kunnon orkesteri ja soittivat mukana. Ja sit tulee vaan 2 äijää räppäämään jotain. Tietokoneelta Mutta toi tanssiorkesteri, hyvä läppä jos siinä, että jengi saattaa oikeesti niin kuin, että ajatella, että täältä tulee niin kuin enemmänkin väkeä jollain keikkapussilla. Mutta ei kyllä täältä tulossa vaan 2 äijää vetämässä nauhalta biitit. Lähestytään ilmeisesti sitä keikkamestaa, mutta tää on niin, me ollaan nyt ajettu niinku kilometritolkulla tämmöstä tietä. Missään ei näe mitään, missään ei oo valoja, pelkkää mettää ympärillä, tämmöstä hiekkatietä. Muutama torppa ja niissäkään ei oo valoja. Ja tää muuttuu koko ajan vaan enemmän niin korpimaaksi tää meininki. Ja kapeammaksi tää. Kukakohan saatanan sarjamurhaaja tossakin asuu? Jesus. Vedä tohon parkkiin. Vedä tähän näin. Ei jumalauta. Otetaan noin kamat. Mitäs nyt? Kaivetaan se kartta. Hei, tuleeko sulla se taskulampu mukaan? Joo. Mennään tonne päin. No niin. Katsotaan nyt sitä karttaa. Hei. Näytä se kartta. Ota. Kato sitä. Siis onko tää se kartta? No siis tämmösen se meille antoi. Tästä pitäisi löytää vittu perille. No mut hei, tie loppui tohon, me jätettiin auto tohon. Niin. Ja meidän pitäisi mennä tonne näin. Ja tuolla on kasino. Mennään sinne. Kato nyt tonne. Onks tulee joku rakennus? Pääseekö tonne päin edes? On siellä Mennään sinne päin. Mennään sinne. Saatana. Vittu tää jäi kiinni tänne. Tää ei oo mitään. Päästiin perille. Ei jumalauta, mennään tänne. Mennään. Vittu me löydettiin se kasino. Tässä se on. Hahaha. Tervetuloa kasinolle, miehet.
nyt perkele! Tänne! Tule tänne nyt perkele! Yrjö vittu saatana! Saatana äijä vittu! Ei vittu Yrjö! Yrjö! Tule nyt Yrjö! Sä oot tän illan portsari! Tänne näin Yrjö, perkele! Yrjö, tule nyt perkele tänne! Yrjö! Oot sä kyllä saatana. Tule nyt perkele! Yrjö, istu siihen. Mä avaan sun Noin, Yrjö, nouse ylös. Tää on sitten sun kirja. Luetko? Luet sen läpi. Sitten saat kaikki mennä hyvin. No niin, mennä perkele. Ai saatana. Onko siellä herätty? On. Niin, sitä vaan mietin, että jätänkö puikot? Että vedetäänkö pelkillä? Vedä kaikki pois vaan. No vittu ei sitten. Mitä vittu äijä jätti puikot? Vittu mies. Tää äijä luulee vittu orkiksi. Mitä tää tekee? Tilataan juomaan. Täällä on vähän hidasta toi palvelu. Noniin, tee niille aamupalaa perkele. Tää on Hanu esiintymässä. Se on tärkeintä. Oliko hyvät ruuat? Aivan mainio. Te pelaatte sillä lailla, että te pistätte panokseksi Hanun koko bändi ja mä pistän panokseksi tän kasinon. Ja katsotaan miten käy.
Pelataan nyt länkkäripokeria. Jos te voitatte, te saatte tän kasino, mutta jos te häviitte, te annatte mulle Hanu. Eli voidaan unohtaa nämä pelimerkit. Fuck that bitch. Nyt pelataan. Hei, mitä vittu? Vittu hyvät kortit, mies, nyt panostetaan olin. Värisuora. Fuck you! Vittu, mitä vittua?